Tällä viikolla pisti silmää Ilta-Sanomien juttu koululaisten MOVE-testeistä. MOVE-testeissähän on mitattu vuodesta 2016 asti koululaisten fyysistä toimintakykyä ja valitettavasti tulokset on tullut koko ajan alaspäin. Nyt on käynyt ilmi, että vanhemmat on laittanut vihaisia viestejä koululle siitä, että heidän lapset on ahdistuneita tämän MOVE-testitilanteen takia. Opettajat on kuitenkin sitten lohduttanut, että nämä MOVE-testien tulokset ei vaikuta millään tavalla liikunnasta saatavaan arvosanaan. Tähänkö nyt on tultu? Eli fyysisen toimintakyvyn mittarit ei vaikuta enää liikunnan numeroon ja pienikin kilpailu tai testitilanne aiheuttaa ahdistusta. On tärkeää painottaa, että ei missään nimessä ole lasten vika, vaan vastuu tästä on vanhemmilla ja yhteiskunnalla. Olisi helppo syyttää tästä sosiaalista mediaa tai videopelejä, mutta jos ei me aseteta minkäänlaisia rajoja lapsille eikä meillä ole minkäänlaista vaatimustasoa, niin lapset voi jatkossakin huonosti. Pehmeät ajat tuo pehmeitä tuloksia.